Työturvallisuuspäällikkö Marko Salomäki on tuttu näky palvelemiensa yritysten työmailla ja toimipisteillä. Hän on tunnettu työsuojelun asiantuntija, joka on tehnyt merkittävää työtä työsuojelun yhteistoiminnan kehittämiseksi. Hänen johdollaan on saavutettu merkittäviä tuloksia työpaikkojen tapaturmien ja onnettomuuksien vähentämisessä. Esimerkiksi Raide-Jokeri Allianssin työturvallisuuspäällikkönä Salomäki onnistui luotsaamaan tämän merkittävän hankkeen maaliin tapaturmataajuudella, joka jäi näin valtavassa infrahankkeessa poikkeuksellisen alhaiseksi. Tähän saavutukseen lisäperspektiiviä antaa se, että hankkeella oli aliurakoitsijayrityksiä yli 200. Työnsä ohella Salomäki väitteli vuonna 2024 Oulun yliopistossa aiheenaan rakennustyön työturvallisuuden johtamisen ja turvallisuuskulttuurin kehittäminen, näkökulmia suuresta infrastruktuuriallianssista. Väitöskirjassa käsiteltiin muun muassa turvallisuuskulttuurin johtamista suurissa tilapäisissä organisaatioissa. Salomäki on myös toiminut luennoitsijana useissa Suomen yliopistoissa ja korkeakouluissa jakaen arvokasta käytännön kokemusta ja näkemystä myös tulevien sukupolvien työturvallisuustyön tekijöille. Arvoisa ministeri, muu juhlarahvas. Tosiaan Marko Salomäki oli nimi, niin kuin tuossa tuli esiin. Urani aloitin sotilaspuolella, josta sain tällaisen ihmisläheisen ja lämpimän olemuksen. Ja sen jälkeen sitten vaihdoin kravatin väriä ja siirryin turvallisuuspuolelle ikään kuin tällaiseksi turvallisuuden palkkasoturiksi, joka myy aina palveluksia ja niiden tarjoavalle. Ja tälle uralle mahtuu aika paljon kaiken näköistä, niin mikä olisi tälle yleisölle ja yleisölle linjojen päässä kaikkein hyödyllisintä. Ja päätin valita sitten yksittäisen tapauksen tuolta uran alkupuolelta, jolloin en vielä ollut turvallisuusalan ammattilainen niin kuin nykyään. Ja tämä kohde valikoitui siitä syystä, että se on hyvä osoitus siitä, että ei tarvitse olla huippuammattilainen, jotta tuloksia voidaan saada aikaan. Tämä tapahtui eräällä tuotantolaitoksella, jossa tapaturmataajuus oli liki 160, mikä on noin 10 kertaa enemmän kuin hyvin vaarallisella pidettynä rakennusalalla. Eli erittäin vaarallinen työpaikka. Jatkuvasti ihmiset loukkasivat siellä itseään. Yrityksen johto oli todennut, että nyt tämä saa riittää, asialle täytyy tehdä jotakin, ja sitten lähetettiin minut paikalle selvittämään, että mistä on kyse. Olosuhteet kyseisellä tuotantolaitoksella olivat aivan kammottavat. Kun avasin oven, minä ihmettelin, miten täällä voi ihminen olla töissä. Jätekasat olivat likipitäen silmän korkeudelle ja olosuhteet, missä ihmiset tekivät töitä, olivat suoraan sanottuna kaoottiset. Ensimmäisiä asioita, joita minun toivottiin tekevän, oli pitää koulutusta turvallisuuden tärkeydestä, minkä sitten teinkin. Yleisö varsin jäykkälavettisesti eivät olleet kovin vastaanottavaisia. Enemmänkin näytti siltä, että puhun puujumalille, joita ei voi vähempää kiinnostaa. Tämä ei tietenkään ollut yllättävää, koska yrityksessä ei oltu tehty parannuksia havainnoista, ehdotuksista, muista huolimatta. Ja usko siihen, että muutosta voisi tapahtua, oli erittäin vähäinen. Pidettyäni ensimmäisen 3 varttia yksin puhelua, johon yleisö ei millään tavalla osallistunut tai reagoinut, tuli siihen tulokseen, että tämä on aivan turhaa touhua. Sillä hetkellä välähti, mikä oli varsin positiivista yrityksen kannalta, ja päädyin keskeyttämään tämän koulutuksen ja jakamaan kaikille A4 paperin ja kynän. Ja sanoin, että nyt on mahdollisuus sitten kirjoittaa tähän paperiin ihan kaikki, mikä tässä yrityksessä on vialla. Hetken aikaa oli tämmöinen epäuskoinen hiljaisuus, jonka jälkeen alkoi kirjoittaminen. Ja sitä jatkuu. Mä ihmettelin, että mitä ihmettä täällä on tapahtunut, kun porukka kirjoittaa näin innokkaasti, eikä ole edes YO-kirjoitukset. Noin 15 minuuttia myöhemmin käsi nousi yleisöstä. Mä ajattelin, että nyt päästään vauhtiin. Käsi nousi, mä kysyin, että kuinka voin auttaa. Suopiko lisää paperia? Saatiin yli 200 kohtaa, 200 asiaa, mitkä tällä firmalla on ollut pielessä. Ei pelkästään työsuojeluun liittyen, vaan kaikkeen muuhunkin. Ja tästä päästäänkin sitten ensimmäiseen vaiheeseen, että mikä oli tärkeää. Tärkeää oli, että ihmiset uskalsivat kertoa nimettömänä, mutta uskalsivat kuitenkin kertoa, mikä kaikki heidän mielestään on vialla. Ja se lista oli, en voi ihan kaikkia lainata, mutta välillä melko graafinen, mutta asia tuli selväksi. Tämän jälkeen mietimme tämän firman johdon kanssa, että mitä me lähdetään tekemään asialle. Tultiin siihen tulokseen, että tehdään lista,
printataan se, laitetaan sinne isot asiat yhteen päähän ja pienemmät asiat toiseen päähän, ja joka päivä katsotaan, mitä voitaisiin tehdä, ja viikon lopussa sitten vedetään viiva päälle kaikkiin niihin asioihin, mitä ollaan korjattu, ja nämä laitettiin sinne sosiaalitiloihin sitten kaikille näkyy. Minkä takia tämä oli tärkeää? Tämä teki työsuojelutyön näkyväksi ja kertoi niille ihmisille, että hei, teitä on kuultu, teidän mielipidettänne arvostetaan ja me teemme asioita parhaamme mukaan korjataksemme sen. Sellaista isoa määrää asioita ei voi päivässä korjata, ei edes viikossa, mutta se, että koko ajan tiedotettiin henkilöstöä, että muutoksia tehdään, asioita korjataan, oli erittäin tärkeää. Samalla ihmiset koki, että heitä kuullaan. Ja yksi asia, mitä tapahtui tämän jälkeen, oli, että se lista alkoikin jatkumaan. Ihmiset toivat uusia asioita esiin, mitä siellä on korjattavaa, uusia juttuja, mikä oli todella hyvä. Muutamia vuosia kului, olikohan vajaa 3 vuotta, niin tuli ensimmäinen kokonainen vuosi ilman yhtään tapaturmaa kyseisessä tehtävässä. Aivan käsittämätön suoritus. Tästä en voi itse sanoa olleeni oikeastaan muuten osallisena kuin katalyyttinä, eli se, joka tuli potkimaan sitten johtoporrasta hanuriin, että nyt pistetään asiat kuntoon. Ja se oli aika tärkeää, koska se herätti sitten sen johdon siihen, että nyt täytyy oikeasti tehdä jotakin. Tämä niin sanottu herättely tapahtui ensimmäisessä työsuojelutoimikunnan kokouksessa, jossa olin mukana, jossa kuulin pitkän litanian selityksiä, miksi asiat eivät voi mennä parempaan suuntaan, miksi ei saada siisteyttä korjattua ja niin edelleen. Tästä sitten edellisen ammatin jäljiltä varsin suoraviivaisena annoin välittömän palautteen ja henkilöarvioinnin pyytämättä, jonka jälkeen sitten tapahtui erittäin merkittävä asia. Tehtaanjohtaja tuli minun puheilleni ja sanoi, että hei, nyt on tilanne, että minä en tiedä, mitä meidän pitäisi tehdä. En tiedä, miten me tämä korjataan. Mä totesin, no en tiedä kyllä minäkään, mutta eiköhän yritetä kuitenkin. Ja otettiin työsuojeluvaltuutetut mukaan, alettiin miettimään porukassa, alettiin korjaamaan asioita. Ei tarvinnut olla mikään ihmemies, jotta löydettiin korjattavia kohtia. Työntekijöitä kuunneltiin, jotka tekee sitä työtä, jotka ymmärtää sen työn, tietää mitä siellä tapahtuu. Erittäin tärkeää. Eli yhteistyö, rohkeus, luottamuksen rakentaminen, nämä oli niitä kriittisiä juttuja. Ja työnantajia varmasti kiinnostaa, miten tämä vaikutti yhtiön tulokseen, koska se parantui noin 5 vuodessa 20%. Tehdasta jouduttiin tai saatiin laajentaa ja täytyy palkata lisää työntekijöitä ja työpaikka se omalla paikkakunnallaan muuttui erittäin hankalasti työllistäväksi, että sinne tultiin, jos oli pakko, niin sellaiseksi, että ihmisiä roikkuu ovenkahvasta, että päästäisikö me millään teille töihin. Työsuojelu ei vaadi ihmeitä, se vaatii perustyötä, jalkatyötä ja erityisesti työsuojelun yhteistyötä. Kiitos.